terve! Kehno kun jäi tuo liitoskin lähelle. Mutta kun halu on laittaa tuohon herukkapenkillekin menemään tuo tihkukastelu tuosta, niin ei auta. Tuohon olisi ollut helppo tulupata. Van. Laitetaan nyt näin. Jees, eli tänään nyt olisi tarkoitus sitten käydä virittelemään näitä tihkuletkuja tähän jakoputkeen paikalleen. Ajattelin nyt, että tehdään pikkuinen video tästäkin, niin näette, että miten tää homma toimii käytännössä ja saadaan tälleen niin kuin tästä mansikan viljelyprojektista vähän kokonaisvaltaisempaa kuvaa, monenlaista videoa. Aloitetaan tästä herukkapenkistä, joka muuten kohta kukkiikin täällä, että ei mä pitkään. Se on aika aikainen tää pentruuni, niin näyttäisi olevan satoa tulossa, jos kaikki menee hyvin. Mutta näin, eli herukalla on tää tihkuletku täällä valmiina. Tehdään tuohon vaan liitos. Tapahtuu siis niin, että mulla on tässä 16 millinen poraanterä. Otetaan tolle aavistuksen yläviiston tuohon. Se on rauhallisesti porattavaa, nimittäin tässä kun on tää piikki, niin joskus kun voimalla tuli aina painettu, niin sit kun se meni, niin tökkäsi tuolta toiselta puolelta läpi reiä. Siihen sai sitten teippiä olla ehtimässä. Jep. Ja nyt meillä on siellä reikä. Sitten tulee tämmönen läpivientikumi, eli tiivistekumi rengas siihen. Pikkusen on niinku käypäinen, on tuo 16, vaikka joku 16,5, 7. Sitten taas jos on 17, saattaa olla liian väliä, että se ampuu se irti. Tää on nyt sitten se lähtöliitin itsessään. Eli tähän päähän tulee tihkuletku kiinni. Tuo painetaan nyt tuosta kumin ja reijän läpi. Ja idea on se, kun tihkuletku tulee tuohon, nyt kun pyöritetään, niin se kiristää tonne väliin sen tihkuletkun. Eli tuolla on tommonen pykälä, johonka se sitten kiristää sen kiinni. On tämmönen vanha katkennut meisseli. Tää on aika kätevä. Pystyt sitten painamaan. Tää olisi hyvä jotain liukastetta olla. Sylyki toimii toki hyvin, mutta en nyt kehtaa mitään saippuita käydä siihen survomaan. Eikä varsinkaan öljy. Sitten lähdetään tätä vaan painamaan pikkusen tälleen pyörittävällä liikkeellä. No nyt se sinne meni. Se oli kyllä harvinaisen tiukka. Jep, nyt siinä on liitin paikalla. Sitten meillä on tää tihkuletku, joka tulee herukkapenkistä ja tää ei muuta kuin käydään tänne nytkyttelemään. Rauhallisesti kun nytkyttää, niin sen sinne suopi. Jos tuossa olisi vedet päällä ja paineet päällä, niin tämän liittäminen siinä mielessä on vähän helpompaa, että se alkaa puskemaan tuohon tihkuletkuun painetta, niin sit se ei ole tämmönen ihan näin vetkula ja ehkä onnistuu paremmin tää survominen, mutta siinä on sitten omat haasteensa, kun sitä vettä sieltä lentää naamalle ja joka paikkaa. Että tää herukka penkissä ollut tihkuletku, niin tää on semmoista, minun mielestä tää ei ollut ihan niin hyvää, mitä tuo nyt on tuo irritekin-letku, tuo uusi, se on vähän jämäkempi seinämäistä, niin se on helpompi painaa paikalle. Olisiko se nyt sen verran siinä? Sitten kiristetään tuohon. Se siinä on. Ampuuhan se irti sen, jos se ei sitten siinä kestä. Mut siinä on eka. Siinä on 25 on nyt sitten jäljellä, että jos lasketaan se herukkapenkki tuolta päästä mukaan. Tullaan seuraavan kohdalle. Tässähän on tosiaan nyt semmonen, kun tässä on ollut mansikkamaa siis ennen. Ja täällä on näitä lähtöjä.
Tää nyt on vähän siinä ja siinä tän vaikka kääntäisikin tuohon, niin ei tarvi uutta reikää porata. Mutta kun se penkkijako on ollut aikaisemmin pikkusen, eli riviväli on ollut erilainen, niin nuohan ei nyt sitten satu kaikki. Jotkut sattuu. Tänne jää sitten näitä. Se pitää vaan tulupata. Elikkä ne jääpi sitten sinne ylimääräiseksi. Mutta ei kannata sen takia uutta putkea hommata, niin tuluppa on vaan. Emmekä tuohon vanhaan, tehdään uusi. Aavistuksen väljennetään tuota. No ei se sitä kyllä paljon välistynyt. Mutta sen verran, että helpommin meni. Jees, tietysti. Veihtiä se unohtuu. Tekee vielä veihti, että saa lyhennettyä tuon. Veihti löydetty. Jatketaan. Siihen sopivasti suutin sattuu. Otetaan tuosta suuttimen juuresta. Tai mikä tää nyt on tää tippu. Siinä on tollaset tosiaan, mistä se sitten vettä tiputtaa. 30 sentin välein noita on. Katsotaan, onko tää yhtään helpompi laittaa tänne. Ainakin vähän semmoista jämäkemmän tuntusta on noin niinku näpeissä. Oho, menee ihan pohjaa saakka, että heilahtaa. Näin se homma toimii. Samalla hoidetaan tää vanhan tuluppauspaikkaus. Siinä on vanha. Se tuluppaaminen tietysti onnistuisi niinkin, että tämmöisen liittimen laittaisi tuohon. Sitten vaan solomii tuon letkun. Varmasti siihen on muitakin systeemeitä, mutta me tehdään nyt vähän eri tavalla. Elikkä siellä on muuten tuo natsa vielä. Missä minun meisseli on? Nyt multa hävisi meisseli. No on se nyt kumma. Tuossa. Näin. Nyt löytyi meisseli. Painetaan tonne putke sisään vaan tuo, niin saadaan sitten, kun ei laita tonne jakoputken päähän, mistä rälläkällä katkasin, niin vielä tuluppaa, vaan ensiksi laittaa vedet vähäksi aikaa päälle, niin se puhistaa tämän, niin ne lentää sitten kaikki nämä ylimääräiset läjälle tuonne ja ne on helppo siitä kerätä talteen. Noin. Onko siinä vähän tuommoista räystöä, niin otetaan vielä ylimääräinen räystö pois. Noin. Sitten kun vähän ilmaan putkee. Enimmät mullat pois. Ja gorillateippi. Gorillateippi toimii. Tää on semmonen vahva teippi. Otetaan tosta tommonen. Noniin. Otetaan nyt semmonen sitten. Ensiksi tollanen pätkä. Tässä on muuten älyttömän tiukka tää liima. Vedetään tuohon noin päin. Tuostahan se olisi tärkeä saada hyvin ottamaan tuosta reiän ympäriltä. Noin. Sitten otetaan
Mahtuisiko tuo nyt pyörimään tuolla? Saisinko me sitä niin paljon ilmaa, että saisi tuon rullan pyöräytettyä ihan. Sitten vaan siihen ja tää nyt pitäisi saada tiukasti tänne. Hirmu tiukasti. Ajetaan pari kierrosta. No. Siihen. Katkaistaan veihellä, niin tullaan siisti jälki. Noin. No nyt siinä. Tähän pitäisi toimittaa. Tää ainakin ennen on toiminut. Kai se toimii nytkin. Jees. On tää melkoista möyryymistä tiellä. No niin, nythän ne on kierrelty ja väännelty paikoilleen. Kaikki penkit liitetty nyt tähän jakoputkeen ja eihän siinä. Ei tainnut edes kätteen tulla rakkoa, vaikka aikamoista hieromista oli. Tuolla alkupäässä oli silleen, että joutui aika paljon paikkoamaan noita vanhoja. Ne ei sattunut kohilleen noita reikiä, mutta sitten oli tuossa välillä useampi, jotta ei ollut tökätä vaan uusi liitin ja siihen niin sattui ihan mukavasti. Mutta kyllähän tuo nyt vierähti aikoo iltaan tämäkin homma. Niin taitaa olla niin, että käynnistellään vasta huomenna pumput päälle ja sitten katsotaan, miten se vesi lähtee virtaamaan, pitääkö meidän liitokset ja sitten on vielä semmonen, kun saadaan vesi tulemaan, niin tuonne penkin toiseen päähän niihin tihkuletkuihin, niin niihin pitää käydä tulpat laittamassa. Mutta annetaan sen verran ensin vettä valluun niistä läpi, jos siellä mitään multaa tai semmoista roskaa on, niin puhistuu se letku siinä ja näin. Yllättävän paljon se näyttää, kun tää aika paljon tuossa kiemurteli, kun oli vielä lämmin ja aurinkopaisto, mutta nyt kun ilta tässä alkoi hämärtymään ja keli viilentymään, niin on niin luoti suora tämä, että laajenee lämmössä tollasellakin matkalla tuo putki aika paljon. Samahan se on nämä mansikkamuovitkin, niin nämä pingottuu hyvin kirreille nyt kun on ilta ja viileä ja sitten kun on oikein kuuma päivä, niin näyttää, että ne lepattaa, mutta kyllä ne siinä paikallaan kestää, kunhan saadaan taimet maahan, niin mansikat käy kasvamaan, niin ei niitä sitten pieniä ruttuja mansikkapenkkeissä huomaakaan. Mutta tämmönen nyt tämä vaihe tähän väliin. Katsotaan sitten, kun saadaan kasteluita päälle ja istutuksia käyntiin. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukkua, jos tykkäsitte ja laittakaa kanavaa seurantaa. Palataan taas. Ei kun morjes.